HCBB Living. Missä tää riisikakku? Riisikakkuja. Pitääkään kysyä. Nyt on saatu tamponitkin mukaan. Lihakärry mukaan. Näitä, mitä tuli joskus vedettyä. Meillä on ihan suonen tankkausluokia. Ai, riisikakkuja. Riisikakkuja. Anteeksi, missä riisikakut oli? Niin. Riisikakku. Riisikakku. Mennään, jatketaan suoraan. Me nyt eilen täällä vaelteltiin. Vielä 2 hyllyn väliä. Seurasta oikein. Ja sit se onkin siinä. Ai, katoppa. Friksin riisikakku juustot on loppu. Ai. Tom. Mitäs sitten? Sokerikorppor. Skorppor. Mielestäni se Pekka jää? Kattelin, että on vihanneksi unelmoivan niistä. Tai sitten jotain pakastepizzoa kattelua. Näin kyllä se on hyviä tankkaussakkoja. Hyvä sipsu. Pitarediä. Karpseja koneeseen. Karpsit on mitä kasvaa. Siinä on EM-edustaja kauppareissu. Tyhjältä näin. Ei mitään. Huomenna tankataan vastaan. Ruuat on mukana, niin ei mitään. Ei mitään. Vähän juotavaa. Epsoniasta sitten. Jeps. Vähän pania ja serveissa on, niin eiköhän sillä paineet saa. Vanha liitto. Parit surroa siihen naamaan vielä, niin isoäiti on tyytyväinen. Mamma dikkaa. Siirappia. Ei muuta ollenkaan huonoa. Kato. Mitäköhän sillä on mukana? Omenoita on mukana. Leikkele. Joo, tossa on riisikakku. Tässä, missä niitä riisikakku? Missä ne riisikakut oli? Tässä on nämä. Nää on vähän suolasia, mutta Mä haluan suolasta. siinä on niitä. Ja juustot on aika hyviä. No, hyvä kun Juustot saa. on Mitä siis? Paljon se sulla? Montako keissiä? Mulla on siellä Reilusti. Tässä on nyt 16. reilusti. Parikymmentä. 300 gemmiä siellä kyllä mä Mä noilla elää. Espanjasta ei sitten riisikakkuja saa. En oo ikinä löytänyt. Ota sitten parata. Mulla on 8 kappaletta näitä friksejä, mutta ei näitä vähän suolasia. Sitten mun pitää käydä hakea tuolta pinttiä ja vähän ananasta. No, lähdetään liikkeelle. Liikkeelle. Ananaki. Joo, nyt on missä ne on renkkuloita. Tuolla on. Rinkkuloita. Onko nää? Tietää tuo. Syöksä se tänään illalla jo vai? Eiks Tamppo ota ananasta? Ei, mä ostan huomenna sitten sieltä. Niin. Sieltäkö saa? Mä tarviin kyllä aamulla. Sieltä lissyy. Sieltä on ollut pinttiä. Ei saa kannattaa ottaa täältä. Joo. Ei saa syödä ylimääräistä. Ei kyllä ylimääräistä. Ei vähän sitten saa. Tämä on hirveen terveellistä. Avokado 80. Joo, niin se varmaan suolaa aika paljon. Päivää. Päivää. Täällä taas. Joo, lihapäät ostaa vikat Espanjasta tästä. Selvii maihin asti. Espanja. Onko niinku tarkka? Joo, meillä on kehorakennus saa. Ei valitettavasti. Muuten kyllä. Joo. Muuten kyllä, kiitoksia. Ei, mutta suolapitoista nyt on olla 4 pienimpänä, että se on aika paljon. Joo. Nami. Nami. Ei
ei anna periksi. Justiin söin. Tässä koira ruokaa. No nyt ruvetaan puhumaan. Ai ei. Eikö se olisi ihan vaan niinku lasakan, nää olisi helppo nauttia. Juuta aave. Sulla kuule herkkuja pöytään. Mitäs tässä olisi? Nyt se on hedelmä. Suut makiaksi. Oho. Ituhippi. Tää on hyvä tää aurinko. Laita sitten piltit pussiin, niin ei oo lasia täynnä kun kukaan. Vähän kuivaa. Kuivattu ananaksia, olisiko nää minkälaisia? Eikö osaa päättää? Kun mä siellä mietin, että nyt se nyt osaa jotain. Perikkaa banaani. Naarinen voisi kyllä ottaa. Ruusunmaria ja vattua. Yhdeksistä. Otapa nyt yksi vielä kaapin 9 purkkia, 10 täytteen. 10 kerran. 10 kerran. Mitäs siinä? Paljon se on? 85 grammaa hiilaa sadassa. Oikeesti. Paljon sitä painaa täällä? 60 grammaa. Suosittelee 5/5. Otetaan tosta... Otit sä jotain juomista, mitä sä tarvitset? Joo. Joo, hyvä. Mitäs kanapaloja? Kana. Tuntematon sotilas, olisiko niinku vanha liitto? Joo. Tää on vähän sille... varalta. Siinä ei sitä sokeria ollenkaan. Ripperi. Tölkkinää ja... ihan varalta sen vois kyllä ottaa ainakin. Hei, oliks sä se Jonne sieltä? Ei. Joo. Osaat sä lukea? Ees. Osaatko lukea? Poika, hei, poika. 16 V. Kai sulla on paperit mukana, hei. Ei mulla oo paperetta mukaan. No voi perkele. No tamppu voi ostaa. Tamppu on pitkä, niin. Se menee läpi. Se menee varmaan läpi meikäläinen. Maasta varmaan pitkiä munia sitten. Munia lissyä. Paljon sulla oli vielä kämpi? Onko ne nyt missä? Muna. Ne oli siellä alkupäässä. Lihapäät sai vähän täytettäisiin. Business-puheluita. Koska me on kaupassa, niin ei tule... Meillä on lihapää meidän kaupassa. Onko silloin? Joo, minä soittelen sulle takaisin, kun me on. Kyllä on vähän yli 11:30. 11:30 oli reppi. No mennä sitten kastiin. Lähetään. Meininki hyvä. Meininki hyvä. Ota tuo kärry. Siellä löytyy lihalehti. No. Hei, kato tulista avokado pettyy päälle, mietinnän päälle. Mihin se tuova? Se vei etä Mä ykkös. tarviin Lennolla laittaa. 4 ja 7. Oliko sulla lussaa? Virallinen pakkaaja. Nyt on kaikki. Otan kysy paperia. Ei edes Jonni. Kiitos. Se lihapää lähtee Kinnerille. Kinnerillä kohti Helsinki-Vantaata ja EM:iä. Joo, monta päänahkaa otettavana. Tämmönen viikonloppu. Ihan loistavaa settiä. Jes. Sinne meni ja ei mitään, pidetään pojille peukkuja pystyssä.